Vai, mi tassa kiinni vai. Vai, vai kiinni, ehkä. Alla koskella. En. Onko? Kato, et se on sit oikee, mistä hypätään. Se on se talo, missä asutaan. Tuo on yläkerto tekemään. Et sä taaskaan nähdä. Oi, kato, tossa myydään noita ruuhkia. Oi, tohon kauppaan kapinat päästä. Tämä on meidän pysähdys ainakaan. Siinä oli vaan pomppu. Thank you.
ollaan nähty tää tänne päin, tää mikä tää nyt sit on. Nyt tulee ravintoloita ja kaupunkiin, mikä on. Tää menee niin nopeasti, mä en näe, että tässä tulee tosi nopeasti. Tuosta menee toi.